Minä ja 10 000 muut ihmiset ollaan kohdattu tämä sama katala ja jotenkin jopa julman tuntuinen todellisuus. Oma rakas koti homehtuu. Ne tutut seinät, ne kauniit tapetit, kauniit pinnat kätkee allensa. Kasvuston, joka voi tuhota terveyden, voi tuhota elämän, voi tuhota talouden. Hometalot on Suomessa todella yleinen ongelma ja mä uskon, että tälläkin hetkellä on ehkä jopa 100 000 ihmistä, jotka tietämättään luulee sairastavansa kroonista nuhaa. Heille puhkee astmat ja he ei tiedä, mistä se johtuu. Totuus on tämän seinän takana. Siellä kasvaa pieni bioviljelmä, mutta nyt ei ole kyse Rockefeller-juustosta, vaan todella epämiellyttävästä homeesta. Tulee sellainen olo, että tässä maksaa virheistä, joita ei ole itse aiheuttanut, mutta mä tiedän, että kaltaisiani ihmisiä on todella paljon. Mutta meille kaikille ja sulle tiedoksi, että asiat voisivat olla toisin. Jos olisin valinnut Remaxin Leijona takuun. Mä teen 2 kertaa sen.